Tervetuloa tänne suunnistuksen MM-kilpailujen kisastudioon. Istumme täällä Trondheimin lähistöllä Stjørdalissa. Seurassani täällä on suunnistuksen asiantuntijat Antti Harju ja Jarkko Lainen. Tervetuloa. Kiitos. Kolme kilpailupäivää takana. Sprintissä tuloslista oli hyvin pitkälle odotetun Lainen. Miehissä Matias Müller voitti. Sveitsin Fabian Hertner oli myös toinen. Ja kolmantena Ranskan Trinchard, ehkä hieman uusi nimi. Sveitsiläisten vahvaa hallintaa naisissa. Simon Nikli voitti. Helena Jansson toinen ja Marianne Andersen kolmas. Suomen Minna Kauppi oli neljäs ja Anni-Maja Finkki kahdeksas ja Riina Kuuselo 21. Miesten puolella suomalaiset. Tero Föör oli parhaana 10. Tuomas Tervo 16 ja oli Markus Taivainen 29. Kisa oli tiukka. Oliko tässä teidän mielestänne yllätyksiä? No, naisten puolella ei oikeastaan yhtään yllätystä tuossa ihan kärjessä. Eli hyvin odotetunlainen kärkikolmikko tai nelikko. Eli ehkä sitten kotikylillään juossut. Eli se Ekset oli kuitenkin se suurin yllättäjä tässä kärkikuusikossa. Mitä Antti sanoi? Samaa mieltä, että naisten puolella ei kyllä yllätyksiä juuri nähty. Miesten puolella ehkä suurimpana yllätyksenä tämä Trinchardin kolmas ja tuskin kukaan veikkasi miestä etukäteen mitaleille. Ja sitten taas toisaalta ehkä suurimpia ennakkosuosikkeja Daniel Hubmanin ja Andrei Kramovin hyytyminen ulos palkintosijoilta. Kisa oli tiukka ja pienikin virhe ratkaisi todennäköisesti muun muassa Suomen Tuomas Tervo. Hän teki linnan alueella ison puolen minuutin virheen. Tero Föör kertoi, että hän teki aivan lopussa joen ylityksen jälkeen, hän näki Hubmanin ja teki pienen umpikujaan ajautumisvirheen. Ja tällaiset ilmeisesti koituivat nyt suomalaisten kynnyskysymykseksi aivan mitaleilla asti. Mutta oliko kuitenkin mielestäni suomalaisten menestys odotetun laista? No varmasti aika hyvin pitkälti tason mukaista. Kyllä, samaa mieltä. Naisissa ehkä olisi ollut se mitali otettavissa, mutta miesten puolella etukäteen siihen tuskin uskoo kukaan. Paljon on herättänyt keskustelua suomalaisten ulkoasu esiintyminen tuolla sprinttikisassa. Havaittu ehkä eräänlaista takakireyttä. Miehet esittivät hyvinkin niukkoja shortseja. Oliko vaatetus mielestäni jopa liian niukkaa? Oliko siinä syy pieneen alisuorittamiseen? No, itse en ole aivan yhtä tunnettu pakara reisialueen asiantuntija kuin itse olet, mutta sanoisin, että tässä olisi kyllä, kun suunnistuksesta on haluttu tehdä mediaseksikästä, niin miksei sitten mennä sitä niin kuin last mileä myöskin, että saadaan katsojat kuumaksi. Mielenkiintoa. Silmänruokaa katsojille. No kyllä varmasti oli silmänruokaa. Itse olen sitä mieltä, että niin kauan kuin tämä pukeutuminen ei häiritse tämä urheilija itsensä keskittymistä kilpailuun, niin sehän on melkein ihan sama, mitä sinne vetää, kunhan näyttää hyvältä. Aivan. Ei siinä mitään. Aivan. Niin, ja jos se häiritsee muiden suunnistajien keskittymistä, niin sitä parempi itselle tietysti. Kaikki on aina siis kotiinpäin. Hyvä. Kyllä. Siirrytään sitten keskimatkaan. Keskimatkan karsinta juostiin tuolla Järvskogenin hiihtokeskuksessa, siirryttiin perinteiseen metsäsuunnistukseen. Millainen tuo maasto oli? Oliko se odotetunlainen keskimatkan maasto mielestänne? Teillä on omakohtaista kokemusta myös siitä. Maasto oli aika odotetunlainen. Ehkä yllättävän paljon juostiin aluksi tiheikössä, mutta sitten toisaalta radat eivät olleet älyttömän vaikeat tekniset muuten, eli ehkä sillä sitten haluttiin saada vähän eroja juoksijoiden välille, mutta muuten oli hienoa rinnesuota ja kyllä ihan tarkkojakin rastipisteitä tuossa lopun syherikössä. Eli tämä kisa oli puhtaasti suunnistuskisa. No Antti, seurasit silmä kovana suunnistajan edesottamuksia. Tippuiko mielestäsi finaalista joitakin ennakkosuosikkeja pois? No ei,
ei kyllä tippunut. Että tosiaan maailmanmestaruuskilpailussahan tämä finaalista tippumiskynnys näille etukäteen kovimmille tyypeille, niin se on aika suuri. Aivan. Että aika pahasti saa möhliä, jos tippuu finaalista. Että kyllä tässä niin kuin ennakkosuosikit jyräs varmuudella jatkoon kaikissa lohkoissa. Aivan. Suomalaisilta näemme vahvoja suorituksia. Kaikki juoksijamme selviytyivät loppukilpailuun. Naisissa Anni-Maja Finke ja Meri Rantanen ottivat eränsä karsintavoitot. Muutkin suomalaissuoritukset olivat vahvoja. Heikoin karsintasijoitus taisi olla käsittääkseni miehissä kuudes tila. Minkälaiset lähtökohdat se antaa finaaliin? Onko tällä jotain merkitystä vai onko finaali aivan uusi kilpailu? No kyllä se varmaan antaa itseluottamusta, että kuitenkin ehkä monilla sprintissä oli se, että ei ihan välttämättä täydellisesti onnistuttu, niin kun siihen saa sitten seuraavaksi päiväksi ihan tykkijuoksun, niin totta kai se parantaa fiiliksiä. Ja sitten kuitenkin tämä keskimatkan karsinta oli niin lyhyt, että siitä se ei varmastikaan näy silleen loppuviikosta, vaikka sen vetäisi ihan täydellä vauhdillakin. Aivan. No, siirrytään sitten tämän päivän pitkän matkan karsintaan. Jälleen kerran kaikki suomalaiset selviytyivät finaaliin. Käsittääkseni ennakkosuosikitkin menestyivät, mutta nähtiinkö tässä kisassa jotain yllätyksiä? No ei oikeastaan yllätyksiä nähty, mutta panin merkille sen, että aikaerot oli kohtuullisen suuria kaikissa lohkoissa, jopa näiden etukäteen kovimpien välillä, että tässä niin kuin erottui sekä miehissä että naisissa niin muutama juoksija aika selvästi tänään, että heillä niin kuin ilmeisesti homma toimii ja fyysinen kunto eritoten on kohdallaan raskassa maastossa ja heidät voi jo nyt laskea ennakkosuosikkeiksi myös finaalissa. Niin, olette tutkineet silmä kovana karsinan jälkeen karsintaratoja. Oliko niissä jotain erityistä, joka nyt vaatii sitten kahden päivän kuluttua olevaan finaalin urheilijoilta jotain erityishuomiota? No mun mielestä nämä normaalit pitkän matkan karsinan radat oli ehkä jopa paremmat kuin keskimatkan karsinnassa. Et keskimatkan karsintaradat oli hyvin lyhyet. Näissä sitten saatiin jo kunnon reitinvalintavälejä, joissa myös nähtiin eroja jopa ihan huippumiesten välillä, että osa haki selkeästi kiertoja ja otti ehkä vähän varman päälle, mutta sitten osa puski ihan suoraan tiheiköistä ja jyrkistä rinteistä huolimatta ja sitten kyllä maksukin ehkä pikkasen siitä. Aivan. Yksi merkille pantava hieman ehkä alisuorittaja tänään oli Sveitsin ennakkosuosikki Daniel Hupman. Hän teki 2 minuutin virhettä ja jäi noin 7 minuuttia eränsä parhaalle. Antti, kertooko se jostain, mitä luulet? No kyllähän se kertoo siitä, että kaikki ei ole ihan kohdallaan. Kaverin kehon kieli maalintulon jälkeen kieli myös tästä samasta asiasta, että oli yllättävän väsyneen näköinen siinä ja maalintulon jälkeen pitkään puhalteli ja siirtyi vielä istuskelemaan siihen pääpolviin nojaten. 7 minuutin tappio 2 minuutin virheellä ton tason kaverille on aivan liikaa. Se on ihan selvä juttu, että kaikki ei nyt ole ihan kohdalla. Joo, eli Hubanhan sanoi haastattelussa, että tavoitteena oli ottaa kevyesti ja saada noin 10 sijaa karsinnassa, mutta että kuulosti ehkä pikkasen selittelyltä, että ei tosiaan, niin kuin Antti sanoi, niin kehon kieli ei kyllä viestinyt sitä, että oli ottanut kevyesti koko matkan. Että. Aivan. Osittainhan nämä karsinat ovat tietysti myös sellaista henkistä peliä. Yritetään ottaa yliotetta kilpailijoista. Juostaan todellisuudessa metsässä kovaa, mutta sitten tullaan loppusuorat tyylitellen, kevyesti hölkäten. High fiveit läpäten yleisön kanssa. Tämä ilmeisesti kuuluu tähän pelin henkeen ja finaali on sitten aina oma kilpailunsa. Kyllä, tietysti finaali miehissäkin kestää 1,5 tuntia ja se on kyllä aika yksinäistä työtä, niin siinä nämä high fiveit sun muut unohtu, että mä oon sitä mieltä, että niillä ei ole mitään merkitystä, kuka tulee loppusuoran kovaa, kuka hiljaa. Siitä ei,
silloin kun lähdetään taistelemaan MM-mitaleista, niin se on ihan sama, mitä muut on tehnyt karsinnoissa. Onko ne hölkännyt loppusuoraan vai juossut kovaa? Hyvä. Jäämme mielenkiinnolla seuraamaan, mitä finaalit ovat tullessaan. Kiitän herroja tässä vaiheessa ja palaamme näissä merkeissä, kun olemme jälleen saaneet yhden kilpailun kilpailtua. Kiitos.